ajoo tietokoneetta, tööttiä, sammutusta ja valoja. Sitten piti sanoa, että toi Raisu on semmonen vääntää yläkierroksilla. Tää on semmonen vääntää jo pienemmillä kierroksilla, niin hyvin nopeaa kiihtyy ja ajettavuus miellyttävää. Sitten ykkös- ja kakkosvaihteella mennään vaikka kuuhun. Juu, siellä on pingin kaasutinta. Joo, siinä on ideaalin keula. Ihan kamala. Joo, nyt taisi kuvailla mennä ampeilla kaljuun. Ei kun se lähtikin jo. Joo, mitä siellä on ruokana? Joo, kaalikääryleitä. Joo, mä tuun kohta, kuvataan mopedin esittelyvideo. Joo, siellä on semmonen rumpujarrutus. Juu, tää on 4,5 litrainen tankki. Siinä on vanhemmassa mallissa, onko se 5,5 litrainen ja takavalo on punainen ja oliko vanhempi vai uudempi, niin oli oranssia sitten vähän. Tää on koko punainen. Kunnosti ei pääse mukelo käsiksi. Juu, on hyvin pohjapanssaria, ettei kyllä mene maavaraalle. Joo, katsotaan sitten Hontan esittelyä ensi vuonna.